sisäänhengityksellä haetaan se ryhti, uloshengityksellä kädenvienti sivulle, sisäänhengityksellä lasku alas. Jalkojen asentoon muuttamalla saatte sitä vaikeusastetta tai helpotusta liikkeeseen. Tarkoitus olisi, että keskivartalo ei liiku mihinkään, vaan otetaan vain yksi tukipiste pois ja tasapainot säilytään kehossa. Ihan samat peruselementit kuin pystyasennossa ja punnerruksessa, hartialinja, keskivartalon asento, hengitys ja päänasento. Kädet voi olla vähän kapeammalla.